Moro! Mä oon Teresa Mallahti ja mä otan vielä kerran kommentit tähän pääministeri Sanna Marinin jo toista viikkoa jatkuvaan aamiaiskohuun. Ja Kimmo, tästä tälle videolle tulee siitä, että mitä eilisessä Iltalehden puheenjohtajatentissä pääministeri Sanna Marin loi he lausumaan. Kuunnellaanpa. Onko teistä tämä summa kohtuullinen? Veromakseen varoilla maksaa privaattisyömisiä. Niin Te tienaatte noin 17 000 euroa kuussa. Onko tämä teistä kohtuullinen summa? No minun mielestäni on kohtuullista se, että pääministeri saa sen avun ja tuen arkeensa hyvin vaativassa tehtävässä, mutta olen ymmärtänyt näin, että moni ihminen tätä ei pidä kohtuullisena, ja itse pyrin kyllä ennemmin keskittymään työtehtäviin kuin vastaisuudessa enää käymään tämän kaltaista keskustelua mm. julkisuudessa jos pidetään täysin kohtuuttomana yhteiskunnassa sitä, että pääministeri käyttää aikansa työntekoon eikä prismassa asioiden hoitamiseen tai perheellensä ruoan laittoon, niin sitten se varmaan pitää ajatella näin, että ei ole kohtuullista, että, että pääministeri sitten käyttää tällaisia palveluita, joita kuitenkin valtioneuvoston tehdä... ohjesäännön mukaisesti pääministeri No, Hyvä, halusin teidän... Tässä on nyt muutamakin asia. Musta tuntuu, että pääministeri Marin joko ei ole ymmärtänyt, mistä tässä kohussa on kyse, tai sitten kyseessä on jonkinlainen mediastrategia, koska tässä syötetään nyt aika kummallisia narratiiveja. Aivan, aivan ensimmäiseksi tässä kohussa ei missään vaiheessa ole ollut kyse siitä, että pääministerin pitäisi mennä ruokakauppaan pyöri hyllyjen väliin tai valmistaa itse omat aamupalansa tai, tai valmistaa niitä perheellensä. Ja mua ihmetyttää, että miten tämä narratiivi on nyt uimassa tänne median ja, ja, journalistit ei ehkä osaa tätä kyseenalaista. Tätä samaa laulua olo- Emilia Palonen tutkija Helsingin yliopistossa tuossa Hesarin erässä artikkelissa. No, jokainen voi tämän palosen taustat selvittää ja, ja pohtia, että onko hän neutraali ulkopuolinen politiikan tarkkailija tutkija vai, vai ehkä kenties poliitikko. Mutta mut tämä sama, äh, sama narratiivi on nyt uinut pääministerin puheeseen. Ja alleviivan vielä, missään vaiheessa tätä kohua ei ole ollut kyse siitä, että pääministerin olisi haluttu käyvän itse kaupassa tai valmistavan perheensä itse aamupala. Kyse on siitä, että valtioneuvoston kanslia on maksattanut, tai pääministeri on maksattanut valtioneuvoston kanslialla itselleen perusteetonta ateriaetua, jonka loppusumma on joiltain kuukausilta ollut jopa lähes 2000 euroa. Ja, ja näin nelihenkisen perheen äh, toisena äh, Leivän pöytään kantajana, niin meillä ei millään mene 1800 euroa ruokin. Ei millään ilveellä ei saa niin paljon paalua menemään, ellei se ole todella, todella hyvin ja leveästi. Ja, ja tuota, siitä tässä on kyse. Ja sitten tämän tutkinnan edetessä on ollut kyse myös siitä, että, että onko tämä ollut verotonta etua ja onko tästä verot maksettu oikein vai ei. Mutta kyse ei todellakaan ole ollut siitä, että, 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 että pääministerin pitäisi pyöriä kaupassa tai valmistaa itse omat aamupalansa. Semmoista ei ole kukaan vaatinut, ja, ja journalistien pitäisi nostaa oikeasti tämä esiin, jos, jos pääministeri vielä kehtaa kerrankin moista väittää. No toinen asia sitten on se, että, että on kohtuullista, että pääministeri saa avun ja tuen arkeensa, kuten pääministeri tuossa äsken totesi. Tämä on täysin totta. Tästä oon täysin samaa mieltä. Mun mielestä... Ää, Suomalaisen politiikan kärkinimillä täytyy olla apua arkeen niin, että esimerkiksi kun puhutaan taksikorteista, niin mun mielestä on hyvä, että kansanedustajat ja ministerit äh, saa kyydin veronmaksajien piikkiin, koska heidän äh, aikansa on kuitenkin todella kallista. Se, että näitä etuja käytetään oikein, on sitten toinen asia, mutta mun mielestä tämmöinen etu on täysin perusteltu. Samalla tavalla pääministerille, äh, hänellä on asuntoetu, hänellä on tuota, äh, järkyttävää määrää avustajia, erityisavustajiakin on jo, onko tuolla kahdeksan vai seitsemän, valtiosihteerit, pääministerisihteerit ja muut. Ja he totta kai keskittyy politiikkaan, ei siinä. Siinä on yksi apu, mutta sitten toinen apu on se, että, että kesärannassa on oma henkilökunta, pääministerillä on omat autonkuljettajat, auton, kuljettajat, auton ja niin edespäin ja niin edespäin. Niin on aivan turha sanoa, että ei olisi apua arkeensa. Pääministerillä on paljon enemmän apua arkeensa kuin, kuin monella suomalaisella, tai käytännössä suurimmalla osalla, tai ehkä kenelläkään suomalaisesta työntekijöistä. Kaikki meistä tarvitsee apua omaan arkeen. Ja tietäkö, miten me normaalit... Tuota, ihmiset sitä apua arkea saahan. No te totta kai tiedä, että pääministeri ei ehkä muista, mutta me ostetaan sitä sillä omalla palkalla, mikä me saahan sieltä töistä, mitä me tehdään. Ja siis pääministerin palkka nyt kuitenkin sattuu olemaan 17 tonnia, joten hänellä olisi varmasti varaa myös palkata äh, apua, joka tuota, valmistaa hänelle aamupalat tai, tai tuota, tekee tilaukset äh, kaupasta. Mutta hänellähän siis on jo tämä veronmaksajien maksama etuisuus, ja, ja tuota, mua ihmetyttää, että miksi tätä ei ole käytetty. Koska kyse on edelleenkin, ei ole siitä, etteikö pääministeri saisi saada apua vaikkapa veronmaksajien piikkiin. Kyse on siitä, että, että pääministeri on maksattanut itselleen ja perheelleen tämmöistä yksityistä etuisuutta veronmaksajien piikkiin, jota ei ole lakiin ainakaan kovin selväsanaisesti kirjattu. Ja sitä, sitä tässä nyt selvitetään. Ja, ja sitten että mun mielestä on vähän ylimielistä sanoa, että minulla on muitakin töitä kuin selvitellä aamiaskohua. Koska kuka tahansa tietää, että pääministerillä on varmasti muitakin töitä kuin selvitellä aamiaskohua. Eihän tässä edelleenkään ole siitäkään kiinni. Jos, jos pääministeri Marin olisi halunnut lopettaa tämä aamiaskohu ihan alkuunsa, niin hän olisi suoraan sanonut, että että, okay, että hänellä on annettu tämmöiset ohjeet. No ei tämä itse asiassa nyt, kun tätä tarkemmin ajattelee, niin kuulostakaa oikealta. Minä maksan tämän saamani edun takaisin ja, ja tuota, minun johdollani tämä etuisuus ja lain tulkinta korjataan nyt sillä tavalla, että pääministerille ei enää kuulu kuulu, tai pääministerille <coughs> perheineen ei enää kuulu tämmöistä tuota, veromaksajien kustottamaa ruokaetua, vaan pääministeritkin maksavat sitten itse oman perheensä ja, ja itsensä tämmöiset yksityisruokailut. Tähän on esimerkiksi presidentti Sauli Niinistö kyennyt koko uransa ajan, niin, niin totta kai pääministerikin pystyy. Tämä on mun mielestä tämmöistä jokseenkin halpamaista selittelyä. Ja, ja, sitten jos puhutaan siitä, että et, kun ei, ei riitä aika on niin kiire, että ei ole aikaa tehdä aamupaloja tai juosta kaupassa tai muuta, niin mua ihmetyttää, että miksi pääministeri Sanna Marin on kuitenkin Tampereella kuntavaaliehdokkaana. Koska jos ajatellaan esimerkiksi tota, valtuuston puheenjohtamista tai, tai muita tämmöisiä luottamustehtäviä, mitä Sanna Marin on Tampereella aikoinaan tehnyt, niin, niin jos ei riitä aika aamupalan tekoon tai voikkuleivan voiteluun, niin tuntuu ihmeelliseltä, että aika riittää kuitenkin valtuustokokouksissa ja lautakunnissa ja ties missä juoksemiseen. Mun mielestä tässä pitäisi pystyä olemaan rehellinen itselleen ja, ja tota, varsinkin kuulijoille. Et mun mielestä ei ole ollenkaan johdonmukaista tämä selitys, mitä, mitä pääministeri on, on näistä asioista antanut. Ja, ja mitä tulee nyt sitten tähän ä, itse asiaan, niin kyse on edelleenkin siitä, että et, tota, on, on maksatettu etua, joka ei ei perustu lakiin ja, ja Esimerkiksi Iltalehden toimittaja Jarno Liski on tätä tota, tota, ansiokkaasti selvittänyt. Ja, ja aika paljon mun mielestä kertoo se, että esimerkiksi valtioneuvoston kanslia on jarruttanut tätä, tätä tota, asian selvittämistä kaikin mahdollisin keinoin. Esimerkiksi ä, Liskin tekemä tietopyyntö ä, näistä tota, ateriaeduista, että mitä on käytetty, mitä rahaa ja paljonko on käytetty, niin tämä oli siis Excelistä ä, tota, skannattu paperille ja, ja sitten taas pdf eksi jotta tiedon käsittely vähän hankaloitus. No toki tämä nyt ei kauheasti hankaloita, mutta tämä mun mielestä kertoo sitä asenteesta, mikä valtioneuvoston kansliassa tätä asiaa on. Toinen asia, mikä tuolla huomattiin näistä tiedostoista, niin oli se, että, että nämä tuota, listat toimitettiin Jarno Liskille siis lakin määräajan jälkeen vasta, mutta tämä itse lista on on tuota, tulostettu jo päiväkausia ennen sen toimittamista. Eli valtioneuvoston kanslia on siis tietoisesti pantanut ja pimittänyt tätä tietoa laissakirjatun määräajan yli, joka, joka, mun mielestä alkaa olla jo niin selkeästi virkarikos, että asia pitäisi ruveta tutkimaan. Ja mä muistutan vielä, valtioneuvoston kanslian päällikkö on yksilitteisesti pääministeri Sanna Marin tällä hetkellä, ja pääministeri Ain. Joten, joten tuota, mun mielestä pääministeri ei nyt oikeastaan voi vetäytyä edes täysin vastuusta vedoten siihen, että tämä on niinku virkavastuulla tehty asia, vaan pääministeri johtaa valtioneuvoston kanslia ja, ja tuota, jos valtioneuvoston kanslia tekee tämmöisiä stuntteja, niin loppujen lopuksi vastuu on sitten... Ja sitten pääministerillä. Ja yksi asia sitten on tietenkin se, että et tota, jos viesti, poliittinen viesti on täysin ristiriitainen itsensä kanssa, niin, niin tota, totta kai kansalaiset rupeaa kyseenalaistamaan tätä tota asiaa. Esimerkiksi vielä viime vuoden puolella niin, niin Sanna Marin kertoi, kuinka hän on ylpeä siitä, että saa elää ja toimia tällaisessa Suomen kaltaisessa yhteiskunnassa, jossa pääministerikin voi tehdä semmoisia arkisia asioita kuin matkustaa metrolla ja, ja käydä esimerkiksi kaupassa. Ää, nyt Asia on ilmeisesti jostain syystä muuttunut ja, ja samalla tavalla Marina on aikoinaan, ää, tota, no tästä on nyt useampi vuosi, mutta mut, tota, joksenkin populistisesti puhunut siitä, että miten miten tuota 80 euroa kuukausi, tämä on silloin siis opintotukiuudistuksen aikaa, että miten tuota 80 euroa kuukausi saa hallituksen ministerille ja selvitysmies uusi talolle pikkusumma, mutta opiskelijalle se on kahden viikon ruoka. Ja, ja, tämäkin on täysin totta, mutta jälleen kerran kyse on siitä, että nyt äänikellossa on muuttunut. Yhtäkkiä melkein kahden tonnin kuukausittaiset ruokalaskut ei olekaan enää niin iso juttu, että niitä tarvitsisi ollenkaan selvittää tai niihin pitäisi kiinnittää yhtään huomiota. Ja, ja tuota, mun mielestä Nämä on tämmöisiä niin kuin tavallaan itselleen selitettyjä eri oikeuksia. Vähän niin kuin tämmöinen, että pidetään viime vuoden verotus auki. Hän on soittanut tuota, verottajalle, että pidetään auki. Ja en, en mä tiedä, että onko yrittäjällä esimerkiksi mahdollisuutta soittaa vaan verottajalle, että pidetään nyt niin kauan auki, että mä saan tämän, tämän kirjanpidon selvitettyä. Vaan, vaan yleensä sanktiota alkaa tulemaan. Tai jos puhutaan, puhutaan tuota, opintotuesta, niin jos... jos Tuotta, suomalainen opiskelija tekee yli tulorajan tai ylittää tulorajat lukuvuodella, niin ne, ne tuet peritään, eikä ole mitään semmoista, semmoista järjestelymenettelyä, jossa, jossa soitellaan vaan, vaan tuotta, Kelaan, että et pidetään nämä auki siihen asti, että mä saan nämä rahat haalittua kasaan, vaan, vaan tuota, nämä on maksettava heti. Sama homma monessa muussakin verotuksellisessa asiassa. Esimerkiksi autotaan ajoneuvon veron toimittamisessa. Ei niihin ole loputtomasti aika eikä ole mitään sellaista taikanumeroa, johon soitetaan vähän niin kuin pääministeri, että, että nyt pidetään näitä tuota etuisuuksia auki. E, mun mielestä tämä näyttää siltä, että pääministeri Sanna Marinin ää, Imago on rakennettu pikkusen liian huolella, vähän semmoiseksi niin illuusioksi, joka, on aina, joka aina muuttuu sitä mukaan, ketkä kuulijat on. Ja sitten loppujen lopuksi tämmöisiä äh, tarkkaan harkittuja Sanotaan, en tiedä onko valheet nyt oikea sana, mutta, mutta kun tarpeeksi järjestelmällisesti ja pitkään rakennetaan tämmöistä ei-totuuteen perustuvaa illuusiota siitä, minkälainen ihminen tai minkälainen poliitikko joku on, niin, niin tota, se valhe alkaa, tai valheella on niin lyhyet jäljet, että, että se tarina alkaa jossain vaiheessa murentua. Tämä on ongelma niin kaikessa valehtelussa, mutta, mutta erityisesti politiikassa, jossa ihmiset on, on jatkuvasti suurennuslasialla. Ja tuota, nyt näyttää siltä, että, että nämä, nämä tuota, valheet on tavallaan saaneet pääministerin kiinni ja, ja nyt se imago, huolella rakennettu imago Illuusio alkaa murentua. Mut, mut, mä, mä sanon nyt vaan tähän loppuun, että, että tämä koko yli kaksi viikkoa kestänyt ruletti, ää, anteeksi yli viikon kestänyt ruletti, niin taas on voinut päättyä ihan ensimmäisenä päivänä pääministeri Marinin valtavaa imagovoittoon, kun hän olisi korjannut tämmöisen epäkohdan ja pyytänyt kauniisti anteeksi. Mutta jostain syystä hän on nyt valinnut taistella tämän, tämän tuota taistelun loppuun ja kaatua, kaatua saappaat mä toivon erityisesti journalisteille pitkää mieltä ja, ja tuota jaksamista näiden asioiden tonkimisessa. Sen takia journalistit on olemassa, siksi sitä sanotaan, sitä mediaa Tota, vallanvahtikoiraksi, että tämmöisiä asioita paljastetaan ja, ja sitten e, ennen pitkään ne asiat sitten korjataan. Mutta tota, tämän pidemmittä puheitta mulla ei tällä kertaa muutama palataan ensi kerralla asiaan. Samora.